Joukkuejohtajana, rahastonhoitajana tälläkin hetkellä sekä 07 haastajapojissa että miesten nelosjoukkueessa, putostivarijoukkueessa rahastonhoitohommia tällä hetkellä. Kiitoksia arvokkaasta työstä Virpi Ovasta. Hallitustyötä useampia vuosia, huoltajan rooli eri joukkueissa, fysiikkavalmennusta. Myöskin kymmenisen vuotta takana. Kiitoksia, Pekka Nykänen. Valmentajahommia jo parikymmentä vuotta niistä Blackbirdsissa. Kohta kymmenkunta taitaa olla takana. Kiitoksia arvokkaasta valmentajatyöstä Marko Rönnblad. Kaikkiin mahdollisiin rooleja eri joukkueissa, eli joukkuejohtaja, valmentaja, apuvalmentaja, fysiikkavalmentaja, 2001 pojissa, 03 tytöissä, nyt valmentajana oman tyttären kanssa 09 syntyneissä tytöissä, hallitustyöskentely muutama vuosi. Kiitoksia arvokkaasta työstä Saku Puumala. Kiitos nyt palkintoille ja kaikille muillekin, jotka antaa lukuisia työtunteja seuran eteen. Raikuvat aplodit vielä kerran. Yeah.
En kommentoi. Thank you.
Jahalle. Minuutissa RS Panthers kuittaa lukemat 2-2. Eli ajassa 28-37 maalin teki numero 5 Jemina Vuori. Syöttäjä numero 2 Leena Mösö. Thank you.
All right.